Mun tärkeimmät opit on saanut oma urani aikana siitä, kuinka tärkeässä roolissa tiimityön ja luottamuksen merkitys on matkalla kohti menestystä. Nyrkkeily on lajina sellainen, että siinä ei voi antaa pelolle valtaa, ei missään muodossa. Vaikka matkalla tulee hetkiä, jolloin pelottaa, niin silti on pysyttävä kiinni suunnitelmassa ja edettävä eteenpäin. Pelkoa voi aiheuttaa oman pään sisällä olevat möröt tai sitten ulkoiset tekijöiden tuottamat pelot ja negatiiviset teot. Niille ei koskaan pidä antaa valtaa, vaan ne pitää osata kääntää voimavaraksi.